Joo, kiitoksia ja hyvää iltapäivää yleisö. Ihana nähdä teitä näin runsaslukuisina ja nyt varmaan kielen kannatkin on kostutettu tässä vaiheessa iltapäivää ja mieli on raikas musiikkiesityksen jälkeen. Eli meillä tosiaan paneelin aiheena on tänään eri kulttuurien käsitykset auttamiskeinoista ja mielenterveystyö on se meidän kehys. Ja mun taustastani pikkasen, eli tulen kokonaan, tai en ihan kokonaan, mutta keskustelun ulkopuolelta. Eli en ole hoitotyötä tekevä, en ole tutkija, en ole maahanmuuttoalan asiantuntija juuri lainkaan. Se, mistä mulla on asiantuntemusta, on se, että mä oon monikulttuurinen lapsi, syntynyt täällä 40 vuotta sitten täällä Suomessa, ja tämä keskustelu, mitä nyt parhaillaan käydään esimerkiksi maahanmuutosta ja turvapaikanhakijoista, koskettaa mua kylläkin aika läheisesti aina tuolla kadulla esimerkiksi. Ja sen lisäksi mä oon antropologi, kulttuuriantropologi ja tehnyt kenttätyöni siellä Keniassa, eli täällä toisessa kotimaassani. Ja tavallaan ymmärrän, mistä tämä kulttuurikäsitteen ja kulttuurien tulkitsemisen vaikeus syntyy. Ja jos mä nyt katson sitä kulttuuria ylipäätään niin kuin antropologin silmälasein, niin mä ajattelen, että se on semmoinen niin kuin interaktiivinen kartta, kognitiivinen kartta, joka auttaa meitä suunnistamaan tässä todellisuudessa. Ja se on se semmoinen kehys, millä me tulkitaan aika monia tapahtumia. Ja se on jotakin, mitä me ei arjessa kyseenalaisteta. Eli se tulee sosiaalisen kasvatuksen myötä ja muuten. Tai sanotaan, että voi olla, että kyseenalaistetaan modernissa yhteiskunnassa, mutta me ei kasveta välttämättä niin kuin kyseenalaistamaan sitä lähtökohtaisesti. Kulttuuri koskee moraalia, se koskee etiikkaa, se koskee elämisen tapaa, sitä miten ollaan, millainen käsitys meille ympäröivästä maailmasta muodostuu. Tai aika paljon sitä, mitä Kirsi Sainola Rodriguez puhui tuossa alkupäivän aikana. Jos mä taas katson antropologina, niin mä mietin sitä, että meillä on kulttuurirelativismin käsite. Eli tavallaan se, että me ei voida tulkita mitään ilmiöitä tai asioita elämässä ilman, että me katsotaan sitä sen kulttuurisilmälasien läpi, että tajutaan ne yhteydet, mitä ihmisillä on niihin kulttuureihin, joita he edustaa. Mutta sitten mä olen kuitenkin vähän ärtyisä tästä kulttuurikäsitteestä, ehkä oman taustani takia, eli pidän tämän tyyppistä ajattelua, että kulttuurista olisi jollain tavalla tämmöisiä monoteistisia, helposti erotettavia, selvärajaisia, niin aika vanhentuneena käsitteenä. Mennään siihen enemmän läpi sitten, tai katsotaan sitä myöhemmin tarkemmin. Mutta mennään mielenterveyteen, eli mä otan esimerkkini Keniasta, jossa on 44 miljoonaa ihmistä. Ja joka neljäs kenialainen käy, eli noin 11 miljoonaa kenialaista käy vuosittain, tai ei vuosittain, vaan elämänsä läpi jonkinasteisen mielenterveyskriisin. No, katsotaan sitten Keniaa yhteiskuntana lähemmin. Eli jos mietitään mielenterveyspalveluita ja mielenterveyshoitoa Keniassa, niin siellä Keniassa on 88 psykiatria, 427 sairaanhoitajaa, joilla on ammatillinen koulutus tunnistaa mielenterveyshäiriöitä. Ja 14 sairaalaa, joissa sitten taas annetaan hoitoa. Ja keskimäärin näissä sairaaloissa yhteensä on noin 15-25 sairaalapaikkaa. Vuonna 2016 oli ensimmäinen mielenterveysohjelma Keniassa, laitettiin pystyyn. Eli tavallaan se, mitä minä nyt tällä haluan sanoa, on, että suurin osa maailman maista ei käsitä, että mistä on kysymys, kun puhutaan mielenterveydestä. Se on niin kuin se, tavallaan se vallitseva tilanne, että täällä Pohjoismaissa me ollaan hyvässä tilanteessa, kun meillä on käsite mielenterveys, jonka kautta me voidaan katsella ihmisten elämää. Ja jos mietitään Keniaa vielä sitten tarkemmin, niin mielenterveys on jotain, mihin liittyy tabuja, myyttejä, tarinoita. Ja sen ajatellaan niin kuin hyvin likeisesti liittyvän tähän noituuden witchcraftin käsitteeseen, kirouksiin. Ja se, mikä on niin kuin mielenkiintoista, on se, että tämä kirousajattelu, noituuskäsite elää ja voi hyvin tavallaan rinnalla hyvin modernien käsitysten, kliinisen lääketieteen ja sitten toisaalta uskonnollisten käsitysten kanssa. Ja tämä tavallaan jotenkin selvisi mulle itselleni aika tarkasti, kun mä tutkin Keniassa hautajaisia. Eli katsoin, mitä tapahtuu, kun modernin uskonnon kehyksen kautta viedään läpi hautajaiset. Hyvin saattoi olla hyvinkin niin kuin hyvästatuksisia ihmisiä. Ja sitten kuitenkin, miten tämä koko hautajaistilanne muuttui sitten jossain vaiheessa iltaa ja yötä. Ja alettiinkin puhua uskomuksista, hengistä, kirouksista ja koko siitä sosiaalisesta systeemistä, mikä siellä Keniassa tai siinä yhteisössä on vallitseva. Ja jos katsotaan sitten sitä,
mielenterveyttä sitten laajemmin vielä Keniassa, Kenia on vain yksi esimerkki varmasti monista, niin tavallaan siinä on tapahtunut semmoinen, että hallitus ja sanotaan viralliset tahot on hylänneet tämän mielenterveyden käsitteen tai mielenterveysongelmaiset, ja sitten tämä on ikään kuin sälyttynyt sitten kansalaisjärjestöjen, epävirallisten järjestöjen taholle tämä hoitaminen. Ja tavallaan siellä järjestöpuolellakin on sitten vielä se ongelma, että ei ole ollut kiinnostusta tavallaan lähteä hoitamaan, vaan on ollut kiinnostusta selvittää diagnooseja ja ikään kuin semmoisia perusasioita, mitkä on sitten siinä lähtökohtana. Mutta se, mitä mä nyt väitän tässä alkuun panelisteille, on se, että tässä on kysymys nyt tässä mielenterveyden käsitteessä ylipäätään globaalista dilemmasta, eli mielenterveyspalveluja, jos niitä on, niitä alikäytetään. Ja myös se sama keskustelu niin kuin heijastuu tänne Pohjoismaihin, että koska omissa lähtömaissa ei ollut tarjolla tämmöisiä mielenterveyspalveluita, niin niitä ei myöskään sitten osata tavallaan täällä käyttää. Ja Kenia on siinä mielessä vielä, sanotaan, helppo maa, että Kenia ei kärsi sodasta. Siellä on suhteellisen hyvä infrastruktuuri tällä hetkellä, mutta kuitenkin se paine, mikä tavallaan tänne Pohjoismaihinkin kohdistuu, on sitten, tulee sieltä sota-alueilta. Ja tämän intron niin kun jälkeen mä haluaisin vihdoin esitellä panelistit, eli Leila Savolainen, joka tässä jo alkupäivästä piti ansiokkaan puheenvuoron, eli 20 vuotta Kuopiossa. 24, lisätään vielä se 4 siihen, niin pakolaisterveydenhoitoa takana. Aikamoisia tarinoita, monen monta väestöryhmää, kuinka monta, osaatko sanoa, luvuissa? Suurimpia ehkä pakolaisryhmiä, niin 6 kappaletta, mutta sittenhän on myös nämä paluumuuttajat käy minulle, ja sitten nyt nämä turvapaikanhakijat on uutena. Sä oot jossain sanonut, että pakolaisterveydenhoitajan työ ylipäätään on hyvin itsenäistä. Se vaatii sit sitä, että on jatkuvasti tavallaan kartalla siitä, mitä maailmalla tapahtuu. Et sä väität, että kansainvälisyys on arkipäivää. Onko se sitä? No kyllä se on sillä lailla, että se, minkä mä oon huomannut arkityössäni, on, että kun tapahtuu maailmalla joku kriisi, jotakin tämmöistä suurta ja isoa, niin se vaikuttaa heti meidän potilaiden ja asiakkaiden käyttäytymiseen. Eli sen jälkeen huomaa esimerkiksi asiakasmäärän kasvavan vastaanotolla. Että koska on hätä esimerkiksi tällä hetkellä, jos mietitään, niin syyrialaiset toki on, mutta Sudanissa on ihan yhtä kamala tilanne ja Irakissa on tapahtuma, niin selvästi huomaa niin kuin asiakkaiden käyttäytymisessä myös tämä. Ja sitten meillä on Ansa Haavikko, SOS-kriisikeskuksen maahanmuuttajatyön ekspertti ja myöskin kouluttaja, konsultti. Ja luku 20 on myös sulle tuttu, eli suurin piirtein saman verran takana. 27. Ja 27, eli melkein 30. Eli siinä nyt näkyy ehkä tämä suomalaisen pakolaisuuden, tai Suomeen tulleen kohdistuneen pakolaisuuden historia. Että oliko silloin, kun somalialaiset tuli vai vietnamilaiset, kun jo ehdit nähdä? Silloin, kun kriisikeskus perustettiin, niin se perustettiin 3 kuukautta aikaisemmin, kun tuli nämä ensimmäiset, silloin puhuttiin spontaanit pakolaiset, eli somalialaiset. No niin, hyvä. Aplodit sille. Ja sitten Tapio Halla, sä olet psykiatrian erikoislääkäri, psykoterapeutti, perheterapeutti. Ja sä oot tehnyt 20 vuotta myöskin työtä, mutta sulla on tämä trauma. Koko tämä traumatematiikka tavallaan aika hyvin hallussa. Ja sä oot niin kuin jossain väittänyt, että tavallaan nyt, jos katsoo tätä aikaa, niin tätä värittää aika paljon tämmöinen rajat kiinni -politiikka, joka heijastuu sitten myös tänne niin kuin ammattilaisten puolelle, ammattilaishoitotyön puolelle. Haluaisitko sä tarkentaa, mitä sä tällä tarkoitat? No joo, ja siis Antti Klementtiläkin puhui siitä äsken erittäin hyvin tuolla, ketkä oli häntä siellä kuulemassa, mutta että tämän, siis tämän työn hän tekee nyt hyvin vaikeaksi se, että aina tämän on tehnyt se, että sekä Suomessa että länsimaissa on hyvin tiukka pakolaispolitiikka ja jollakin tavalla myös mielivaltainen, että ihmiset, yksittäiset ihmiset joutuu sitten kärsimään siitä, että kaikki semmoiset ihmiset, joille kuuluisi turvapaikka, niin ei sitä saa ja ihmiset ei saa perhettään koottua, mistä tässä on ollut puhetta, ja siitä seuraa psyykkisiä häiriöitä ja ongelmia. Ja tietysti asiakkaat ja potilaat joutuu kokemaan sitten rasismia ja syrjintää näissä palveluissa ja eri puolilla. Että tässä on paljon sellaista ympäristön aiheuttamaa pahoinvointia, joka toisaalta on sitten niin kuin jollakin lailla ymmärrettävissä myös niin, että ymmärrän senkin,
ei Suomessa voi niin kuin kaikkia pakolaisia Suomi ei voi hoitaa, eikä me voida rajattomasti auttaa ihmisiä, mutta tämä yhdistelmä on jotenkin mahdoton, että ammattilaiset joutuu kohtamaan semmoisia äärimmäisen epäoikeudenmukaisia tilanteita. Mistä ei ole tullut liian herkkähipiäisiä täällä kuitenkaan rasismin suhteen? Tarkoitat, millä... Että me reagoitaisiin liian matalalla kynnyksellä, ei. Tunnistettaisiin ilmiöitä, jotka ei ole rasismia. No ei varmaan yleensä, että provokatorinen kysymys tämä. Niin. Niin. Okei, ja tervetuloa Shuri Mohammed, eli sä oot maahanmuuttajien päihde- ja mielenterveysongelma ry:stä, eli tämä oli tämä MBMTO ry. Ja teidän tehtävä on se, että varhain puututte esimerkiksi nuorten maahanmuuttajien päihteiden käyttöön ja kokeiluihin. Ja tavallaan toimitte EHYTin alla, eli valtakunnallisen järjestön alla. Ja jostain teidän nettisivuilta löysin tämän, että teidän missio on huolellisesti selittää diagnoosia ja hoitoja ja samaan aikaan kuunnella, sisällyttää, helpottaa somalian näkemyksiä masennuksesta ja perinteisiä hoitoja. Mitä tämä tarkoittaa? Tässä on varmaan sitten tarkoittaa niin monelle niin somalialaiset ei ole mikään niin näkemyksiä diagnoosia. Niin kuin, jos puhun sen niin yleisesti, että niin somalialaiset, meillä on niin kuin, terve tai hullu. Ei mitään muuta kuin. Ei niin kuin, masennukset eikä mitään niin sen eri. Ja meillä on se niin kuin, somalialainen lääkäri, se jutellaan se hänen kanssaan ja yritetään sitten ohjataan sitten niin kuin, kuntoon, niin kuin, hoitopiiriin sinne. Miten sä näet, että miten tämmöinen kulttuurispesifi tapa käsitellä sairauksia tai ongelmia, niin miten se haastaa tämän perusterveydenhuollon? Meillä on sen iso haaste on sitten niin kuin stigmasta. Niin kuin monelle ei uskalla sitten hakemaan apua. Ja myöskin jos nuorikaina sitten jotain ongelmaa, se päihdeitä tai mielenterveysongelma, sukulaiset yrittää sitten niin kuin piilottaa pitkään sinne. Ja yritetään niin kuin peitetään ja yritetään... Niin kuin, se on kulttuurin tapaa hoitoa sitten. Niin kuin monelle, niin kuin nyt puhutaan sitten, jos nämä lääkärit ovat paikalla ja meillä täällä Suomessa se käy sinne Iso-Britanniasta ihan hoitoon sen henkilö, joka on niin kuin nämä sytjutjukeita juttuja se tekemään sinne. Niin kuin hoitoon niin kuin kulttuurista. Mm. Ja nämä olivat sitten niin kuin se moskian kanssa tehdään yhteistyö. Ja niin kuin opetetaan sinne, niin kuin se rinnakkaita voisi olla sitten sen Koranin hoitoon plus lääkärin. Eli rinnakkain ei niinkään erillään? Ja voi olla sitten siinä, kun se monelle ei uskalla mennä se lääkärille. Ja nyt yritetään sitten, niin kuin se ohjataan se lääkärille, koska ei pysty sanomaan sinne, niin kuin alkaa menee moskeja, alkaa menee niin kuin toi hoitotapa sinne, menkää lääkärille vai. Silti varten se yritetään niin kuin saada niin kuin ohjataan se lääkärille. Kiitos. Herättääkö tämä muissa ajatuksia? Yleisö voi myös mielellään osallistua, jos teillä tulee kommentteja tai kysymyksiä. Satu on siellä ilmeisesti mikin kanssa kohta valmiustilassa. Ei tässä vaiheessa. On yksi kysymys. Mä kysyisin, eli jos ymmärsin oikein, eli Korani voi olla osa tämä hoitotyöstä vai mitä sä yritit ajaa takaa? Mä en ainakaan vähäksy Koranin, koska meidän kulttuurista tai opetusta sitten se Korani on hoiton työn mukaan sinne. Onko muita Tapia? Voisin kommentoida, mulla on tuosta ihan hyviä kokemuksia, että Koranihoitoa on hyvin, hyvin menestyksekkäästi käytetty psykiatrisen hoidon rinnalla meilläkin välillä, että on ihmisiä, jotka joilla meidän konstit ei välttämättä riitä, että me voidaan tehdä jotain, mutta sitten ihmiset voi tarvita jotakin koranin-resitaatiota tai jotakin siihen mukaan, ja se auttaa vielä lisää paljon enemmän, eikä ne mitenkään niin kuin sulje toisiaan pois. Sieltä, toisesta rivistä. Mulla tulee tässä niinku sellainen ajatus, että minkä se potilas tai asiakas näkee itselleen olevan hyödyllinen, niin eikö se ole vähän näissä placebo-lääkkeissäkin, että jos uskoo, niin ne vaikuttaa, niin en usko, että mikään uskonnollinen, kulttuurinen tapa, jos ei vahingoita sitä ihmistä, niin olisi poissuljettu. Että se on varmaan ihan hyvä, että se voi olla siinä lääketieteellisen hoidon
niin kuin mukana? Tuohon edelliseen liittyen, että se ihmisen maailman kuva ja käsitys hänestä itsestään, jos sitä ei täällä tavallaan tämmöisessä rationaalisessa läntisessä maailmassa tiedosteta, eikä millään tavalla kuulla, niin se on varmasti yksi semmoinen este siinä sen ihmisen lähestymisessä. Vaikka sen kanssa ei oltaisi yhtä mieltä sinänsä niin kuin sisällöllisesti. Mutta se ihminen, että tullakseen kuulluksi, niin hänen maailmankuvansa ja hänen käsityksensä itsestään, elämästä ja tästä maailmasta olisi, se on varmasti, jos se tulee siihen mukaan, niin se on hänen elämänsä vahvistunut. Kiitoksia. Nämä on hyviä mielipiteitä. Oikeastaan tämä on hirveän hyvä aasinsilta siihen, että miten tämä kulttuuri kannattaisi huomioida hoitotyössä. Tämä kulttuurisensitiivisyyden käsite, jos mä puhun niin kuin maallikkona, niin se on tavallaan hirveän hyvää tarkoittava käsite. Mutta se on pikkasen alkanut saada huonoa kaikua. Et mä muistan itse, että kun tämä käsite rantautui Suomeen, niin oikeastaan ensimmäistä kertaa tajuttiin Suomessa, että täällä onkin jo nyt läsnä erilaisia kulttuureita, joilla on erilaisia tapoja reagoida asioihin ja tehdä asioita. Et se havaittiin käytännössä ja se tuli ehkä pikkasen shokkina, voisin ajatella. Sitten jos miettii valtaväestön kannalta niin, tai ajattelee palvelujen kannalta, niin tämä kulttuurisensitiivisyys voi olla vähän semmoinen ylimääräinen rasite monesti. Eli tavallaan siinä joutuu haastamaan totutut tavat ja se voi tuoda jotakin niin kuin vaivalloista siihen hoitoprosessiin. Ja sitten jos miettii tulijan kannalta, niin siitä puuttuu ehkä se dialogisuus, mistä on ollut paljon tämän päivän aikana puhetta. Eli tulija joutuu vähän alisteiseen rooliin siinä, että isäntäkulttuuri kysyy tivaakin asioita ja sitten tulijalla ei ole ihan niin kuin mahdollisuutta välttämättä aina niin kuin kontekstoida sitä kysyttyä asiaa siihen omaan niin kuin elämäänsä. Mä olisin kysynyt panelisteilta, että mihin me tarvitaan tätä kulttuurisensitiivisyyttä, että näettekö te niin kuin tällä termillä vielä paikan nykyisessä hoitotyössä ja jos ette, niin millä termillä me voitaisiin korvata tämä? Kulttuurikompetenssista puhuttiin paljon tuossa, mutta kuka uskaltaa lähteä semiotiikan maailmaan? Ansa. Mulla on vähän niin kuin, saa näppyjä aina tästä kompetenssikuviosta, että mitä on se kulttuurikompetenssi. Mä ajattelen jotenkin, että tämmöisessä mielenterveystyössä ainut toimiva juttu on se, että sun täytyy jollakin tavalla laajentaa ammattilaisena sun omaa perspektiiviä. Että sä jotenkin tuot siihen keskusteluun, että sä pyrit saamaan sen dialogin aikaan, jossa sun näkökulma on sinun näkökulma ja yhtä arvokas on sen toisen näkökulma. Ja siinä sitten kumpikin tuopi mitä tuopi, ne on kulttuurisia kysymyksiä tai ei, mutta niitä yhdessä tutkitaan. Haluaako joku muu vielä täydentää Ansan kommenttia? Sä oot, Tapio, paljon puhunut siitä, että tavallaan ei ole kovin helppoa asettaa itseään tällaiseen rooliin, että se vaatii semmoisen tietynlaisen niin kuin kasvun. Ja ihmiset ehkä vältteleekin sitä, niin kuin sitä hankaluutta siinä. Sanoit itse, että et ehkä alun perin halunnut hakeutua näihin lähtökohtaisesti tämän tyyppisiin tehtäviin, mutta tässä olet. Ja joo, kyllä sinne joutuu semmoiselle epämukavuusalueelle, mutta se on sinänsä hyvä, että tunnistaa sen, että ei sen oman tietämättömyytensä, koska ei me suomalaisistakaan tiedetä niin paljon kuin me luullaan tietävämme, että tämän työn kautta oppii kysymään asioita ja kyseenalaistamaan semmoisia asioita ja sanallistamaan semmoisia asioita, joista on sitten hyötyä siinä hoidossa ja josta se potilaskin hyötyy. Ja se, mikä tässä nyt kannattaa mainita, se kulttuurinen haastattelu myös, mistä Venla-Lehti tässä puhui myös, niin sitä voi hyvinkin hyödyntää. Ja musta se on myöskin sellainen tapa, jossa ei asetuta sen potilaan yläpuolelle, vaan halutaan niin kuin kuulla hänen näkökulmaansa ja hänen omaa ajatteluaan, miten hän kokee asiat ja tavallaan, ettei ei tuoda ulkoa päin jotakin sellaista, mikä ei sovi tai joka on jotenkin väkivaltaista. Ansa, Leila, molemmat Ansa. Mä vielä haluan kommentoida sitä, että me helposti sitä ammattilaisena kuvittelee, että jos on kantaväestöön kuuluva asiakas, että me ollaan samasta kulttuurista. Voi olla ihan yhtä kaukana sen suomalaisen asiakkaan kanssa, kuin ihan missä muualla syntyneen asiakkaan kanssa. Et se haastaa taas, että miten sä tulet sieltä omasta tilasta avoimeen tilaan.
Ja mä oon tosiaan syntyperäinen kuopiolainen ja on Joensuussa aikoinaan opiskellut sairaanhoitajaksi. Se oli jo se ensimmäinen kulttuurisokki. Eli niin, olette varmaan joskus kuullut, että Pohjois-Savon ja Pohjois-Karjalan välillä on se Ohtaansalmen silta ja sen raja yli ei hirmu helposti mennä. Eli sai aika paljon huomautuksia siitä, että olit tullut eri kulttuurista opiskelemaan eri alueilla ja jäit vielä töihin ja menit vielä naimisiin kesän aikana. Miehen sukunimi on vielä savolainen. Eli että kaikki meni niin kuin vähän pieleen. Se on ihan totta, että meillä niin kuin esimerkiksi sairaanhoitajakoulussa, kun miettii, että minkälaisia valmiuksia sai kohdata eri kulttuurissa tulevia ihmisiä. Mä oon valmistunut 1985 sairaanhoitajaksi, eli tosi seniori siinä, niin eihän sieltä niitä valmiuksia juuri tullut. Eli kyllä se niin vaan on, että niitä... Täällä puhuttiin jossain vaiheessa, että minkä verran meillä on koulutusta nykyisin esimerkiksi terveydenhoitajille tai sairaanhoitajille tai muille tästä kohtaamisesta. Me voidaan kyllä kouluttaa ihmisiä, mutta jos ihminen ei ole yhtään vastaanottavainen, niin siinäkin on sitten se, että saattaa kompastua ihan siihen se niin kuin herkkyys kyllä. Tavio. Joo, ihan jatkaisin tuosta heti, että myöskin tämä, että kohdataan niin kuin samalla tasolla ihmisiä, niin se on myöskin ristiriitainen asia potilaille, koska he tulee yleensä sellaisesta kulttuureista, jossa nimenomaan on auktoriteetteja, jotka tietää paremmin ja sanoo, miten pitää toimia. Ja se, että pitäisikin itse jotenkin ottaa vastuu omasta terveydestä ja hoitamisesta, niin se ajatus voi olla vieras, että ajatellaan, että se apu tulee jotenkin ulkoa päin. Ja sen haastaminen ja niin kuin keskustelu siitä, että miten päästä siihen, että se päästään yhteisymmärrykseen, että kuka tekee ja mitä voidaan tehdä, niin se vaatii aika paljon. Ansa ilmeisesti puhui siitä omassa esityksessäänkin tuossa äsken. Onko yleisöllä tässä vaiheessa vielä jotakin sanottavaa? Sieltä nousee käsi keskirivistä. Mä oon Anna Vuorjoki, koulupsykologi, ja tähän Tapio Hallan viimeiseen kommenttiin liittyen, niin ehkä semmoinen niin kuin toinen käsite, missä mä mielelläni kuulisin teidän ajatuksia, että mitä vaikuttaa se, että jos on yhteisöllinen kulttuuri. Mä oon siis, kun oon käynyt keskusteluja toisten ammattilaisten kanssa, jotka on kasvanut kahdessa kulttuurissa, niin on jotenkin tullut vastaan niin kuin tämä kysymys, että jos kulttuurissa ihminen hahmotetaan ensisijaisesti yhteisön osana, eikä niin kuin omana itsenäisenä persoonana, niin miten niin kuin voi olla mahdollista keskustella sellaisista asioista, kun et mitkä ovat niin kuin sinun henkilökohtaisia mielenterveysongelmia ja miten sinua autetaan. Ja ehkä itse on sitten taas, kun on työskennellyt niin kuin lasten ja vanhempien kanssa, niin huomaan sellaisia tilanteita, että tuntuu, että vanhempien kanssa niin kuin ei, niin kuin jollakin tavalla niin kuin en saa selville sitä, että onko vanhemmilla huolta ja tuntuu, että kun me puhutaan siitä tilanteesta, niin ei niin kuin yhtään ymmärretä toisiamme ja puhutaan toistemme ohi, kun niin kuin mietitään, että onko tässä lapsesta tai nuoresta huolta. Et mielellään kuulisin teidän ajatuksia siitä, että miten te näette tällaisen niin kuin yhteisöllisen kulttuurin näkökulman. Haluaisiko Leila sieltä aloittaa? Sulla on niin paljon tarinoita ja niin monta väestöryhmää, että mä jotenkin luottaisin sun asiantuntemukseen nyt tässä ensin. Huomaa, että plussaa käyttää päälle. Oikeastaan sillä lailla, mihin törmää tuolla arkityössäni, niin on semmoinen, että just tämmöinen, että onko yksilö tavallaan se, joka päättää omista asioistaan, niin hyvä esimerkki oli semmoinen, että meillä oli turvakodilla nainen, joka pakeni väkivaltaista miestään ja päätti ottaa avioeron. Ja turvakodin henkilökunta soitti mulle yhtenä iltana ja sanoi, että Leila, tuu äkkiä, että täällä tapahtui nyt ihan jotakin kummia. Ja sen saman etnisen yhteisön miesporukka oli tullut sinne turvakodille ja pyytänyt tätä naista pihamaalle. Ja tämä nainen istui siinä keskellä ja ne miehet istuivat siinä ympärillä ja he puhuttelivat tätä naista. Eli heidän mielestään avioero oli äärimmäisen sopimaton tilanne ja he halusivat muuttaa ja kääntää tämän ihmisen päätä. Ja meillä on ollut sillä lailla, niin kuin tulee joskus sellaisia tilanteita, että jos on tämmöisiä isoja vaikeita asioita, niin välttämättä sillä perheellä tai sillä yksilöllä ei ole ehkä niin kuin sillä lailla, tuntuu, että onko hänellä niin kuin semmoista omaa päätäntävaltaa, vaan että yhteisö pyrkii kyllä aika paljon vaikuttamaan siihen. Ja näiden lasten kohdalla niin joskus on miettinyt sitä, että kyllä mä uskon, että niillä vanhemmilla on hätä ja huoli, mutta ne saattaa olla aika hämillään siinä tilanteessa. Eli se justiinsa, että miten reagoi, niin kun muistan esimerkiksi, kun rupesin ensimmäisen kerran burmalaisten kanssa työskentelemään, heillähän on tämä hyvin vahvasti tämä kasvojen menettämisen pelko, niin se justiinsa, että kun oli
oli pariskunta, jotka tuli minun vastaanotolle ja he hymyili kuin naantali auringot ja he ilmoittivat, että me olemme päättäneet ottaa avioeroon. Niin siinä vaiheessa tuli, että mitä? Että se oli niin kuin hirveän ristiriitainen se viestintä tavallaan sillä lailla, että miten vähitellen oppii sitten lukemaan ihan oikeasti tätä viestimistä, niin sekin on niin kuin aika vaikeaa kyllä. Mä voin sanoa sen, että jatkuvasti tulee vastaanotolla tällainen keskustelu esiin, että onko oikein tehdä yksilöllisiä valintoja tai ratkaisuja oman elämän suhteen, että ne näyttää täällä olevan paikallaan ja hyviä, mutta että olenko valmis ottamaan sen riskin, mitä siitä seuraa mun oman yhteisön edessä. Ja vaikka olisi kuinka tiukka tilanne, niin kyllä se tuntuu olevan niin, että sitä käydään sitä keskustelua, että meillä ajatellaan näin, miten teillä ajatellaan ja mitä, jos sä teet näin, niin mitä siitä seuraa, jos sä tekisit Suomessa suomalaisena näin, siitä seuraisi tämä. Että sitä keskustelua käydään, mutta vaikea se valinta on. Sehän on pitkä prosessi, että löydänkö jonkun semmoisen uuden tavan olla suhteessa uuteen yhteisöön ja vanhaan yhteisöön. Joskus aikoinaan joku somalialainen nuori herra sanoi, että hän tuli vastaanotolle ja sanoi, että hän on tosi lirissä, että hän oli mennyt niin kuin kouluttautumaan ja hän koki, että somalialaiset sanoivat, että nyt sä yrität unohtaa somalaisen kulttuurin ja olla suomalainen. Ja suomalaiset taas toisessa kohtaa syytti häntä liian vähästä suomalaisuudesta. Että miten sä viet sitä omaa henkilökohtaista prosessia eteenpäin, niin se on kivinen ja tiukka tie. Mä olisin tuohon naisten rooliin nyt pikkasen vielä puuttunut. Juttelin vastaanottokeskuksessa työskennelleen pakolaisohjaajan kanssa ja hän kertoi paljon tästä naisten tilanteesta, eli just näistä hyväksikäyttökokemuksista, suoranaisesta prostituutiosta, lähisuhdeväkivallasta. Ja sitten tietenkin, kun täällä tosiaan niin kun puhuitte, että annetaan käsitteitä valmiina, että avioero on monelle ihan vieras termi. Ja täällä kerrotaan sitten Suomessa, että no niin, että suhteessa se on lähisuhdeväkivaltaa, mutta täällä voit ottaa avioeron. Tai jos on tullut raskaaksi hyväksikäyttäjälle, niin on mahdollista saada abortti. Ja tämmöinen, niin kun, ehkä jos katsoo pohjoismaisen silmälaseen, niin tähän voi ajatella, että kysymys on naisten voimaantumisesta. Tavallaan oman elämän haltuun ottamisesta, mutta mä mietin, että tässä kulttuurisessa kehyksessä onko muita tapoja hoitaa tämä tilanne. Tiedän, että on ollut hyvin onnistuneita sovittelutilanteita aviopuolisoiden kesken, jolloin sitten tämä mieskin joutuu ikään kuin siihen prosessiin, että jonkun täytyy muuttua nyt tässä uudessa kotimaassa tai parisuhteessa. Onko teillä, tunnistatteko te tämän omasta työstänne? Kuka haluaa ottaa kopion? Mä voisin sanoa sen verran, että kyllähän se muutos tapahtuu kaikissa, mutta se voi tapahtua eri tahtiin. Ja sitten, ja onko se sitten hyvä vai huono, en mä osaa sanoa välttämättä. Jossakin tilanteessa yhteisökulttuuri voi olla parempi kuin yksilökulttuuri. Ja taas toisinpäin, että me ollaan jotenkin ehkä menty liiankin yksilölliseen suuntaan ja me ollaan sitten kärsitään siitä, että molemmissa on puolensa ja puolensa, että ei voi niin kuin arvottaa niitäkään ihan täysin. Mutta että se muutos väistämättä tapahtuu niissä ihmisissä, jotka tulee yhteisökulttuurista, niin yksilöllisempään suuntaan, mutta juuri se voi olla se hankauskohta, että se tapahtuu niin kuin eri aikaan ja tulee ristiriitoja ja ongelmia siitä, mutta ajattelin, että jos on paikkoja, missä sitä voi keskustella ja puhua jonkun kanssa, niin se ainakin helpottaa sitä muutosprosessia. Mä luulen, että avioero on ihan äärimmäinen ratkaisu kyllä, ja tosiaan sitä sovittelua mahdollisimman pitkään yritetään tehdä ihan niin kuin suomalaistenkin kyllä parissa, mutta joskus niin kuin törmään semmoiseen mielenkiintoisiin tilanteisiin. Meillä oli tämmöinen potilas, jolla todettiin syöpädiagnoosi, ja hänelle sitten ilmoitettiin, että ainoa mahdollisuus on, että hän menee leikkaukseen. Ja hän uskoi itse vahvasti henkiin ja hengen parantamiseen. Mutta hänen puolisonsa oli taas sitä mieltä, että länsimaalainen terveydenhuolto voisi auttaa häntä paremmin, ja hän sitten sai houkuteltua vaimonsa sitten tähän leikkaukseen. Ja vaimo tuohtui niin paljon tästä, että vaikka hän suostui leikkaukseen, niin hän pani avioeron vireille johtuen siitä, että hänen puolisonsa oli unohtanut hänen mielestään sen vanhan kulttuurin, eikä enää kunnioittanut näiden henkien parantamistaitoa ja muuta. Ja siinä kyllä käytiin pitkä ja kivinen tie, mutta he eivät eronneet sitten lopussa. Eli että saatiin sitten soviteltua. Mutta että joskus on ihan oikeasti niin kuin aika meistä kummallisia asioita ja sitä vaan niin kuin sitten pitää käydä läpi näiden ihmisten kanssa ja tarjota sitä apua. Siellä on yleisössä kysymys.
Niin mä haluaisin palata tuohon vielä yhteisöllisyys- ja yksilöllisyysasiaan, kun tuossa onneksi toi Venla tuossa kakkostyöryhmässä otti esille tämmöisen henkilön kuin Gert Hofstede, hollantilainen kulttuurien välisen viestinnän tutkija ja tämmöisiä kulttuurien dimensioita tutkinut. Niin mä suosittelen, että tutustukaa hänen kirjaansa Mielenohjelmointi. Mun oma tausta on kulttuurien välinen viestintä, niin sen takia. Niin kun kulttuureita hän on hän tutkinut ja pystynyt tavallaan niin kuin vähän jakamaan yhteisölliseen ja yksilölliseen kulttuuriin. Ja yhteisöllinen kulttuuri, siinä on tietynlaisia lainalaisuuksia, tietynlaisia toimintatapoja ja sitten yksilöllisessä niin kuin tietynlaiset. Sitten jos ajattelee Suomen historiaa ja omaa isoäitien aikaa, niin kyllä täällä on vahvasti vaikuttanut yhteisöllinen kulttuuri, että ei me niin kaukana olla siitä. Ja sitten toinen asia, kun sä otit tuosta prostituutiosta ja siitä, miten niin kuin naiset tulee hyväksikäytetyksi, niin itse kunniaan liittyvän väkivallan kanssa, kun teen työtä, niin se kunnia ja siveys, sehän on hirveän tärkeä yhteisöllisen kulttuurin ja patriarkaalisen kulttuurin naisille ja miehille. Niin siinä kun ajattelee, että suomalainen lapsi kun syntyy, niin hänet kasvatetaan siihen, että sitten 7-vuotiaana, kun menet kouluun, niin osaat sitten kotona mikrossa laittaa ruokaa, osaat katsoa televisiota, osaat tuu toimeen ja 18-vuotiaana viimeistään muutat pois. Mutta yhteisöllisen kulttuurin lapsi ei kasvateta niin. Ja sitten jos ajatellaan, että yhteisöllisessä kulttuurissa kasvaneelle tytölle sanotaan, että 18-vuotiaana hei, Suomessa kaikki on mahdollista, meppäs tonne vaan bikineillä hyppimään, niin kuin sä saat tehdä ihan kaikki, eikä oteta huomioon sitä, miten yhteisö voi siihen reagoida, niin sen sijaan, että me emansipoidaan sitä tyttöä, niin me voidaan asettaa hänet vaaraan. Eli mun mielestä niin kuin pitäisi niin kuin vähän sille katsoa nimenomaan näitä kulttuureita, ei niin kuin maiden ja etnisten ryhmiä, vaan yhteisöllisyys ja yksilöllisyys lainalaisuuksien mukaan. Ja sitten se, että miten yksilöllisessä kulttuurissa lapsi kasvatetaan, mutta miten se yhteisöllisessä kulttuurissa voi olla ihan erilainen. Ja tässä nyt me oletetaan, että kulttuurit on muuttumattomia. Mä olisin oikeastaan Surilta halunnut kysyä, kun sä teet paljon nuorten kanssa töitä, että miten tämä näkyy, tämä niin kuin kreolisaatio tai uuden kulttuurin synnyttäminen niin kuin sun työssäsi? Nämä nuoret, jotka tuli ihan nuorena tai Suomessa tai syntynyt, se on ihan niin kuin, se ulkonäkö sitten voi olla sitä maahanmuuteen, mutta sisä on ihan suomalaista. Niin kuin ajattelin ihan sama kuin suomalaiset lapset. Mutta niin kuin he elää sitten kaksi maailmasta. Kotona eletään sitten vanhasta kulttuurista ja niin kuin ulkona eletään sitten niin kuin suomalaiskulttuurista. Niin kuin nämä, se monelle nuorille ei ainakaan toimi sitten sen vanhemmat kanssa sen hyvin sinne. Jos sanotaan esimerkiksi, mä tulin tänne Suomeen sitten 27 vuotta sitten ihan nuorena. Ja mun vanhemmat tuli myöhemmin sitten, vaikka heillä oli niin kuin nämä terveyspuolella koulutukset sen äidille. Mutta hän ajattelee siis vanhasta tapaa ja vanhasta kulttuurista ja niin kuin myöskin hoitoon sinne, niin kuin vanhan hoitoon sinne. Nämä on kaksi maailmaa sinne. Miten nämä nuoret selviytyy näiden maailmojen välille sun nähdäksesi? Et eikö tämä nyt, niin kuin jos haluaa ajatella, että tämä voi olla suuri riski sitten sille, että syrjäytyy entisestään tai varmaan sitten tai joutuu paitsi. Suurin osa nuoret, jotka syrjäytyneet sinne, on ihan, niin kuin, on ihan elää kaksi kulttuurista välistä ja niin kuin nämä valtaväestön puolesta sitten heitä heitetään tai ei kuulu ja niin kuin nämä kotonakin ei saa kuulua sitä, koska hän ei tiedä omasta kulttuurista. Mitä sä näet työssäsi, jos ajattelet ihan sitä kirjoa niin kuin ongelmista, niin mitä siellä näkyy? Se näkyy sitten ihan ketkerä ja näkyy sitten ihan niin kuin huono fiiliksi ja nuorta ihan tosi masentuneet. Eli depressio, ahdistus. Yksi asia, mihin kiinnitin huomiota, on myös tämä tarinan nouseminen nyt tässä keskustelussa. Että jotenkin se, että siinä vaiheessa, kun ihminen tulee Suomeen
tuli vaikka turvapaikanhakijana sitten, hänellä on tarve kertoa se oma tarina, että se suu on tavallaan auki siinä vaiheessa sitä prosessia. Ja sitten kuitenkaan niin kun valtapalvelut, perusterveydenhuolto ei pysty tavallaan niin kun siinä vaiheessa puuttumaan siihen tarinan kertomisen tarpeeseen. Ja taas jos katsoo sitä vastaanottokeskuksen elämää, eli pakolaisohjaajan kokemus on se, että tämmöinen puheyhteys, niin se on hyvin niin kuin lyhyen aikaa olemassa. Ja sitten siinä vaiheessa, kun saadaan esimerkiksi kuntapaikka tai päästään omilleen, eli saadaan se oleskelulupa, niin sitten tapahtuu tämä suun sulkeutuminen. Puhutaan tyhjän asunnon syndroomasta myöskin. Oletteko te kokenut tämmöistä, tai tiedättekö, että mikä tähän voisi olla syynä? Tämmöisen lyhyen periodin, jolloin tavallaan kaikki on mahdollista ja ihminen on auki, mutta sitten jotenkin uusi yhteiskunta ja elämä vie mennessään. Ja muistan, että Leila ainakin tunnisti tämän, että niin, mulla on nyt sillä lailla, niin kuin sanoin, niin aika vähän kokemusta turvapaikanhakijoista sillä lailla, että jotka ovat tulleet tänne näin niin kuin, ja saaneet myönteisen päätöksen ja sen jälkeen ovat saaneet meiltä kuntapaikan. Mutta niin mä oon aika huolissani vaan edelleenkin siitä nyt, että miten se meidän tiedon kulku on todellakin sitten Vokista sinne kuntaan päin, että tämä on nyt varmaan semmoinen kulla-arvoisen asia, että me saadaan se ihan oikeasti tulemaan niin kuin ihan aukottomaksi, koska jos meillä jää joku niin kuin putoaa välistä eikä sitä tietoa kulje, niin se saattaa olla sitten aika vahingollista, että ei saada ajoissa tätä ihmiselle sitä apua tarjottua. Mutta ehkä siinä on semmoinen, että on ollut niin pitkä odotus siellä Vokissa monta kertaa sitä turva tai myönteisestä päätöksestä, ja sitten kun he tulee esimerkiksi minun vastaanotolla käymään, niin ei he hirveästi tuota siinä vaiheessa esimerkiksi sitä, että olisiko heillä apua tarvetta siihen apuun. Että ehkä he tutustuvat siinä vaiheessa myös uuteen työntekijään. Voi siinä olla semmoinenkin, että on sitten sitä outoutta kuitenkin sitten. Mutta Tapiolla on varmaan, sä hoidat heitä siellä, kun on jo tapahtunut jotakin. Niin tulee mieleen se, mikä tämä sopeutumisen niin kuin prosessi myöskin, että siinähän on se honeymoon-vaihe vähän niin kuin silloin, kun tullaan turvapaikanhakijana ja on isot odotukset, että kaikki järjestyy ja ollaan turvassa ja selvitään, ja sitten kun ei käykään niin sitten tulee ongelmia. Mutta samalla tavalla, kun saadaan oleskelulupa tai tullaan kiintiöpakolaisena, niin on se alku, että nyt sitten kaikki sujuu ja eikä ne tule siinä heti ne vaivat, vaan sitten kun on kestänyt vähän aikaa ja tulee niitä ongelmia, ja toisaalta sitten usein myöskin, että ehkä myös niin, että kun on riittävän pitkään se turvallinen olotila, niin jotenkin niillä on tilaa niillä traumoilla sieltä nousta esille, että on mahdollisuus ruveta niin kuin suremaan niitä surematomia menetyksiä ja kaikkea sellaista, mikä tapahtuu sitten vasta ajan kanssa ja turvassa, että siinä on varmaan tällaista myöskin siinä prosessissa. Suri. Tästä voi olla sitten, niin kun minulla on ihan omasta kokemusta sinne. Vuoden olen sitten niin kun vastaanottokeskus. Ja vuoden päästä sitten, niin kun saavat kuntapaikkaa, se pieni paikkakunta Pohjois-Karjalla Enossa. Ja asutin vaikka 3 maahanmuuttajaa. Ja yksi oli sitten se lääkäri, ja toinen oli se pizzeri sitten omistaja, ja minä. Tulee aika vähän vaikea sitten niin kun sen elämään sinne, niin kuin se Tapio sanoi, sitten, niin kun alkuun sitten se saa paljon tukia, ja niin kun kaikki saat ihan sun ohjaajilta ja kaikki. Mutta joutuu sitten sen 4 seinän väliin sitä. Se kilauttaa kaikki, mitä se ongelma sulle tapahtuu sinne. Silloin, kun se todellinen tarvitsee apua. Joo. Tiedän, että paikkakunta on hyvin pieni. Onneksi on siellä itärajalla, että siellä on karjalaista mentaliteettia. Ehkä ihmiset kuuntelee mielellä. Mä mietin hoidon tarpeen tunnistamista. Siitä on ollut paljon puhetta nyt tämän päivän aikana. Ja ollaan käyty tietenkin kovasti läpi sitä, että mitä tarkoittaa se, että on posttraumaattisia stressioireita ja näin. Ja valtiovaltahan sitten haluaa tietenkin, että ihmiset lähtee nopeasti kielikurssille ja töihin ja niin kuin integroituu, kotoutuu yhteiskuntaan ja alkaa tuottaa täällä jotakin. Niin mitä te nyt, niin kun nyt saatte olla vähän poliittisia, mitä te tästä ajattelette tästä kehityskulusta? Että miten tätä kotoutumispolitiikkaa pitäisi harjoittaa niin, että mielenterveys on siellä niin kuin tärkeänä komponenttina mukana? Mun tulee ainakin ihan ensimmäiseksi mieleen tämä perheen yhdistämisasia, että sille pitäisi tehdä jotain, että ei sellaiset ihmiset kotoudu ikinä, jotka on koko ajan huolissaan perheensä hengissä selviytymisestä, että se on ihan semmoinen perusjuttu. Ja
sitten sen jälkeen tulee se kaikki muu. Ensin pitäisi kuitenkin saada se turvallisuus ihmisille. Ja sitten sen jälkeen voidaan miettiä, että tietysti pitäisi olla monenlaisia koulutuspaikkoja eri ihmisille, jotka on luku- ja kirjoitustaidottomia tai jotka saattaa olla hyvinkin koulutettuja, että ne olisi sen mukaan, mikä se oma tilanne on. Ja myöskin niin, että ne ihmiset sitten, jos tulee tämmöinen masennusvaihe, että he putoisi kaiken ulkopuolelle, vaan että on joku turvaverkko siinä, mutta että sitten se säilyy se jonkunlainen kontakti ja että se prosessi etenee sitten kuitenkin sitten, kun on siihen valmis. Ja sitten pitäisi olla myöskin niitä töitä sitten siinä vaiheessa tai ammattikoulutusta ja töitä, että ihmettelen sitä, että edelleen meilläkin jotkut potilaat on odottanut jo monta vuotta sitä ammattikoulutusta ja nyt ne sitten lopulta pääsee 3 vuoden ammattikoulutukseen, jotka jo osaisi tehdä sitä työtäkin, mihinkä ne nyt menee kouluttautumaan, mutta että nyt ne aloittaa ja ne on silti innoissaan vielä siitä, että ne pääsee siihen ammattikoulutukseen, niin mä nostan kyllä hattua, että heillä on sitä kärsivällisyyttä, mutta että tämä systeemi aika paljon kyllä koettelee ihmisten kärsivällisyyttä myös. Kiintiöpakolaisten kohdalla on sillä lailla, että varmaan riippuu aika paljon sitten paikkakunnasta, miten nopeasti saadaan näitä kursseja sitten järjestettyä. Eli vaikka Kuopiokin on 120 000 asukasta about, ja meillä maahanmuuttajia riittää, ja silti aika monet joutuu odottamaan sitten ihan pitkäänkin näitä kurssille pääsyä. Se mikä on hyvä, niin on se, että meillä on hyvin, niin kuin nykyisin käydään läpi, eli minkä tasoinen ihminen on, kun hän menee kurssille. Eli on eritetty luku- ja kirjoitustaidottomat ja kaikki, niin kuin alussahan oli niin, että kaikki istui samalla kurssilla silloin yli 20 vuotta sitten. Että se oli niin kuin sillä lailla varmasti aika hankalaa. Mutta että se, että jos miettii, sanoit, että saa sen verran politiikkaa harrastaa, niin toiveena olisi kyllä tuonne ministeriön suuntaan, että me puhutaan, että me ollaan kansainvälinen maa ja me otetaan tänne ihmisiä, pakolaisia, mutta silti meidän viedään koko ajan määrärahoja siitä, että esimerkiksi tämän koulutuksen järjestämisestä, ja se on nyt se iso ongelma kyllä. Ja ihan samaa mieltä on siitä, että esimerkiksi nyt nämä koulutuspaikat, niin kuin ammatillisen koulutuksen paikat, niin me kokeiltiin sitten esimerkiksi suranilaisten kanssa. Meille tuli tuo Kuopion ensimmäinen suranilaisten ryhmä 2005 vuonna, ja he tuli kesää vasten, eli eihän silloin mitään kielikursseja ole. Niin me tehtiin semmoinen diili sitten, että meillä oli ohjaajia, jotka veivät heidät suoraan työmaille. Eli nämä miehet varsinkin niin oli hyvin aktiivisia. He olivat kiinteistöhuollossa, he olivat puutarhahuollossa ja muussa. Ja he samalla oppisivat alkeet sitä kielestä. Ja se heidän tyytyväisyys siihen, että he ei saanut ilmaista rahaa, vaan he pystyivät tekemään töitä heti alusta lähtien, niin se oli tosi kiva kyllä. Eli niin kuin sanoin aamupäivällä, että kun ei ole esimerkiksi materiaalia, kirjasta materiaalia ja muuta, että annetaan niin kuin kuntien kesken näitä, että ei pihvata, niin jos teillä on hyviä tämmöisiä tapauksia, että miten esimerkiksi työllistämisjutut ja opiskelujutut ja muut, niin kertokaa ihmeessä ihan julkisesti siitä. Mä toivoisin, että olisi sellainen kartoitus siihen alkuun, että ihmisten tiedot ja taidot oikeasti kartoitettaisiin, että se ei ole nollatilanne, missä he aloittaa Suomessa elämää. Tulee mieleen yksi nuori herra, joka on luku- ja kirjoitustaidoton, ja hän sai sen kuntapaikan ja oleskelulupansa ja puhuu sitä, että pitäisi päästä suomen kielen koulutukseen ja että hänellä ei ole niin kuin näitä taitoja, mitä tässä maassa tarvitaan. Ja kun juttu jatkuu, niin mä kysyn, että onko jotain muuta taitoja kuin tämä kirjoittamisen ja lukemisen taito, mitä sä nyt sitten osaisit. Niin hän sanoi, että juu, että hän on hieno puuseppä. Että hän on ollut, siis hän oli nuori poika, mutta hän oli jo 9 vuotta tehnyt erittäin hienoja taidokkaita puuseppän hommia. Eli mä toivoisin, että ei kaikilla ole samat väylät, että voi oppia kieltä ja kirjoittamista myöskin niin kuin työpaikallaan. Ja jotenkin organisoidusti. Toinen asia, jota mä toivoisin mietittävän niin kotoutumisen ja mielenterveyden kannalta, on asuttaminen, että minne asutetaan ja pannaanko johonkin lokerikkoon yksikseen yhteisökulttuurista tuleva nuori esimerkiksi. Moni on puhunut sitä, että mä pelkään ihan hirveästi sitä oleskelulupaa, kun se tarkoittaa, että mä joudun lähteä vokista ja menemään yksin jonnekin asumaan. Et eikö mitään niin kuin suomalaistyyppistä, vaikka kimppakämppää tai jotain muuta voida miettiä tässä kohtaa? Kiitos. Eli tavallaan se mun kysymys kuulukin, että kun resurssit on tiukoilla, niin mitä tässä voisi konkreettisesti muuttaa, ja vastasittekin siihen aika kivasti. Mä mietin vielä sitä vastaanottokeskustilannetta, jossa tietenkin tehdään sitten tämä ensimmäinen tulotarkastus, ja siinä on se psykososiaalinen osio.
josta on ollut paljon puhetta, että se ei välttämättä sitten aina ikään kuin täytä sitä tarvettaan, eli kaikenlaisia ongelmia tai haasteita ei siinä tilanteessa pystytä tuota tunnistamaan. Ja siinä on myös tietenkin kysymys paljon on tulkkauksesta, paljon siitä, että on monialainen porukka, joka hoitaa monenlaista erilaista asiantuntijaa. Niin mikä tavallaan niin kuin auttaa tunnistaa tämän tyyppiset mielenterveyshaasteet tämmöisessä hoitotilanteessa, eli tulotarkastuksessa? Onko teillä siitä näkemyksiä? Sä puhuit Leila paljon tästä kuudennesta aistista, jonka sä olet kehittänyt ihan huippuunsa, mutta haluatko Ansa? Joo, haluan sanoa sen, että kun jokainen meistä tietää, että mitä pakolaisuus mielenterveydelle tekee, niin ihan niin kuin yksinkertainen kysymys on, että miten sä oot selvinnyt? Miten, kun tiedetään nämä asiat, niin miten sä olet jaksellut? Ja sieltä kyllä niitä vastauksia alkaa tulla. Et mä ajattelen, että nämä ei ole niin mystisiä asioita ja niin vaikeita, että pienilläkin ja yksinkertaisilla kysymyksillä voi saada ihan olennaista tietoa. Leila. Niin, eli kuten sanoin tänä aamuna, niin joskus on hyvä kysyä semmoisia vaikeitakin kysymyksiä suoraan, mutta pehmeästi kuitenkin. Eli se, että kun käy ihmisen kanssa sitä hänen elämän polkuansa, niin kyllä sieltä tulee niitä vihjeitä koko ajan, jos hän ei pysty suoraan puhumaan. Ja sitten ne tietyt kysymykset, mistä Tapiokin puhui, ja minä puhuin esimerkiksi just tämä nukkuminen, unen tarve, painajaisunet. Ne on aika yksinkertaisia kysymyksiä, mutta niistä tulee todella paljon tietoa. Ja lapset tuottaa. Lapset saattaa ruveta kertomaan yhtäkkiä, että tiedätkö minkälaista unta minä aina näen. Ja sieltä saa kyllä tosi paljon sitä tietoa. Eli kyllä siinä pitää olla vaan aika herkkänä, kun tekee sitä tulotarkastusta. Joo. Ja nämä on tulotarkastusta niin kuin sen yhden esteen, sitten sen ongelma on sitten tulkausta. Alkuun sitten on tulkausta, voisi puhumaan sitten ihan avoimesti, mutta myöhemmin sitten se ei luoteta on tulkkiin. Eli se muuttuu, roolit muuttuu. Onko ylitulkinnan mahdollisuutta, jotenkin tämä vastaanottokeskuksen elämä mulle hahmottu juuri keskustelussa tämän pakolaisohjaajan kanssa, ja hän jotenkin kertoi sitä, että hirvittävän moni tilanne ylitulkitaan tai ajatellaan johtuvaksi kulttuurista, vaikka kysymys ei ole siitä, vaan voi olla kysymys yksilön tilanteesta. Eli miten tavallaan niin kuin tällaisiin tilanteisiin, minkälaisia ratkaisuja teillä on, miten te erotatte sen omassa työssänne, että milloin puhuu kulttuuri, milloin sairaus, milloin yksilö? Mä olen itse tällä hetkellä sitten Sossa lapsikylässä, niin kuin perheryhmäkodin Espoossa töissä. Ja siellä on se, niin kun suurin osa on alaikäiset maahantulijat. Se riippuu sitten niin kun nuoresta. Eli se on osa nuorten, ei haluaisi puhua ollenkaan sinne. Se ei haluaisi kertoa, mitä se vetäytyy kokonaan. Mutta jos se juttelee hänen kanssaan ja sen avoimista ja mennään sitten se urheilun kautta yleensäkään sitten, niin kun saadaan nuorten lähestyä sinne. Se mennään jonnekin uimaan, pelataan jalkapallo, koripallo, tulee niin kuin sana avautuu. Sitten voisi puhumaan omista ongelmista, haasteita. Teillä oli Kuopiossa hyvä esimerkki tästä. Puhuit tästä, oliko irakilaisten tämmöinen kehollisen toiminnan fysioterapian ryhmä, eli miehet lähti käymään lenkkipolulla ja uimassa. Joo, eli mä sitä omassa alustuksessani jo puhuin, mutta siinä oli tosiaan semmoinen, mä en siinä kerennyt kuin aika loppu kesken, tuo oli tuo meidän viisariminuutti tuossa vaatimassa. Eli niin se mitä siinä tapahtui ihan oikeasti, niin oli mielenkiintoinen, että kun nämä miehet oli käynyt sen prosessin läpi, niin meillä tuli esimerkiksi heidän suomen kielen kurssiopettajilta palautetta, että et todella mielenkiintoista, että miehet, jotka oli aina käpertynyt liikuntatuntien ajaksi jonnekin piiloon, eivät halunneet osallistua millään tavalla, niin nyt ne oli ensimmäisenä menossa siellä. Ja sitten he veivät lapsiansa uimaan, kävelemään, eli he tutustuivat esimerkiksi kaupunkiin ihan uudella tavalla, koska oli tämmöinen tilanne, että he tunsi sen turvalliseksi, kun he olivat käyneet näiden fysioterapeuttien kanssa läpi niin kuin niitä asioita. Ja sitten tosiaan kävi sillä tavalla, että vaimot tuli käymään minun vastaanotolla ja he niin kuin sanoivat, että he ei ole nähnyt niin kuin pitkää aikaa, että mies esimerkiksi nauraa. Eli se tuli semmoista iloa myös sieltä. Ja me käydään hirveän paljon just tätä, että kun resursseja ei ole paljon, niin mä sanoin just sitä, että
kun meillä ei ollut, me ei tarvinnut lisätä henkilökuntaa tähän asiaan, vaan meillä oli olemassa olevilla resursseilla tehtiin näin pieniä. Ja tosiaan meillä on nyt kolmas ryhmä alkamassa. Niin tämäkin oli niinku meille niinku semmoinen hirvittävän iso asia, että siitä tuli hyötyä monelle. Ja nyt me on mietitty sitä, että nyt meillä olisi aika myös kokeilla naisten kanssa jossain vaiheessa, että miten naiset pystyisi sitoutumaan sitten. Se ryhmä ei saa olla liian iso, koska muuten se ei välttämättä onnistu. Näin meidän fysioterapeutit on sanonut, että kokeillaan sillä lailla, että 6-7 hengen ryhmä on aika hyvä kokoinen kuulemma. Ja sitten se, että täytyy katsoa myös se kielitaso, eli tulkin läsnäolo on aika hyvä siinä ja tärkeä asia. Mä olisin halunnut vielä palata hoitohenkilökuntaan ja jotenkin tähän asenteiden ja rasismin ja syrjinnän niin kuin ilmiöön. Eli oletteko te kohdanneet omassa historiassanne sen, että hoitohenkilökunta samaa tekevät on asenteellisia? Miten te tunnistatte tämmöisen asenteellisuuden, että sehän voi olla hyvinkin piilotettua? Kuka uskaltaa avata suunsa? Kyllä sen tunnistaa ja sitä näkee paljon siis. Se tulee jo esimerkiksi usein puhettavassa ilmi, jos puhutaan ne, esimerkiksi kun puhutaan maahanmuuttajista yleensä, tai itsekin voi siihen joskus syyllistyä, mutta että se on juuri tämmöinen yleistävä ja sellainen, että esineellistävä tapa puhua on ainakin sellainen, ja sitten potilaathan kertoo siitä usein, että he on tullut huonosti kohdelluksi, heille ei ole ollut aikaa sanoa mitään lääkärin vastaanotolla tai lääkäri ei ole tutkinut heitä ollenkaan, vaan on vaan määrännyt jotain särkylääkettä, vaikka olisi pitänyt selvittää vähän enemmän asioita tai monenlaisia tilanteita, missä ihmiset vaan kokee, että he ei tule ollenkaan kohdatuksi. Kuinka paljon tästä liittyy siihen resurssiajatteluun, että kun ei voida tavallaan antaa jatkohoitoa, että sitten topataan siihen sitten se... Voi olla. Siis se ikään kuin voi olla. Nimittäin esimerkiksi kuulin, että Tampereellakin perusterveydenhuollossa niin kun on se ongelma, että ei voida seuranta-aikoja antaa potilaille. Niin voi olla, että ei sitten haluta avatakaan sitä tilannetta. Että meidän hoitosysteemikin voi olla sellainen, että ei ole niin kun mahdollista hoitaa kunnolla suomalaisiakaan aina. Että voi olla, että se tekee sen maahanmuuttajillekin välillä mahdottomaksi, että ei sitten yritetä kauheasti, kun tiedetään, että ei voida paljon tehdä mitään, mutta se on aika lyhytjänteistä eikä johda kovin pitkälle kyllä. Aika paljon on tullut kriisikeskuksen asiakkaita vuosien aikana, jotka on joku muu taho julkiselta puolelta lähettänyt, koska he eivät ikään kuin osaa näiden ulkomaalaisten kanssa, että kun teillä on tähän tulkitta, teillä on tähän tätä englannin kielen taitoa ja se on kyllä vähentynyt, mutta kyllä sitä vielä on, että on ikään kuin semmoista työntövoimaa, että syystä tai toisesta jossakin paikassa ei voida tai haluta niitä aikoja antaa. Meillä tosiaan työskentelee semmoinen moniammatillinen porukka, eli tai tavataan MAMU-työryhmässä aina, ja meillä on siellä muun muassa poliisit, seurakunnan väki ja sitten meidän yksikkö. Niin poliisit kertoo ihan samaa, mitä sanoit Tapio siinä, että toiset poliisit saattaa sanoa, että no ne teidän mamut, jos on joku tietty poliisi, joka erityisesti tekee maahanmuuttajatyötä. Samoin sitten meillä on seurakunnassa pappeja, jotka saa ihan samanlaista palautetta aina. Ja sitten vielä nimenomaan, että sitä tulee, että kun eivät olekaan kristittyjä, vaan ovat muslimia, minkä takia Evolut-seurakunnan pappi työskentelee jonkun muslimiporukan kanssa. No sitten hoitohenkilökunnassa, niin vähemmänhän sitä on nykyisin, ainakin näkyvästi, mutta silloin kun aloitin aikoinaan, niin kyllä meillä esimerkiksi oli lääkäreitä, jotka kieltäytyi tekemässä maahantulotarkastuksia, vaikka heidän alueellaan oli nämä potilaat. Ja siinä käytiin kyllä aikamoista sitten keskustelua. Ja meillä nykyisin on semmoinen tilanne, että aina kun meillä vaihtuu lääkäreitä kuitenkin sillä lailla, kun on iso porukka, niin suht usein, niin me on sovittu sillä lailla, että aina kun meille tulee uusien lääkäreitä porukka, niin mä käyn sitten kouluttamassa heitä. Eli kerron ihan siitä systeemistä, miten meillä Kuopion terveyskeskuksessa työskennellään näiden ihmisten kanssa. Ja samalla lailla kysin puolella. Ja sitten on hoitohenkilökunnalle kanssa. On tiettyjä alueita, esimerkiksi kun maahantulotarkastus, meillä on sillä lailla, että mä teen heille ne alkutarkastukset ja jokainen menee myös lääkärillä käymään. Eli annetaan heille semmoinen paketti siinä. Niin kummasti on tiettyjä alueita, jossa tiimihoitaja ei sitten millään anna niitä aikoja. Ja sitten me käymme kehityskeskusteluja, jotka toivottavasti johtavat myönteiseen lopputulokseen. Surilta vielä mä haluaisin kysyä jotenkin sen, että jos sä katsot niin kuin yhteisön kannalta
tilannetta, niin minkälainen kynnys tavallaan yhteisöllä on sitten puuttua siihen, eli viedä asioita eteenpäin siis viranomaisille, jos huomataan, että jollakin on mielenterveysongelmia. Eli tavallaan just tässä ilmapiirissä, mitä Leila tässä hyvin kuvasi, niin miten tämä luottamus synnytetään yhteisöissä sisällä? Se on ihan vaan, varmaan sitten se vaikea sitten se synnyttää, mutta se ei mitään sitten ainakaan se vaikea. Se mun mielestäni sitten silloin, kun nämä maahanmuuttajat aloitetaan ekaa sitten suomen kielen kurssi, samalla rinnakkain voi opetetaan sitten se, mitä niin hoitosysteemi Suomessa niin tehdään sinne. Millä sitten se psykologi tarkoittaa. Niin kuin nämä, varmaan sitten koko Somalia sitten kaksi niin kuin isoa mielenterveyssairaalaa oli. Toisella etelä ja toisella pohjassa. Mm-hmm. Ja monelle ei tiedä sitten niin kuin nämä psykologi tai psykiatri. Kerrotaan samalla, niin kuin silloin kun se opetetaan suomen kieli ja niin kuin nämä yhteiskunnan sen tietoja, niin kuin rinnakasta sitten se opetetaan, niin kuin nämä, mitä Suomessa terveyssysteemi tehdään sinne ja mihin voi saada apua. Hyvä. Olisiko yleisöllä vielä tähän loppuun joku kysymys, kommentti? Siellä takana on hyvä. Sen verran mä voin sanoa, eli hieman mä ikään kuin se negatiivisesti suhtautun tähän kulttuuriin, koska se me unohtetaan kokonaan yksilönä, että ikään kuin se ihminen, että ihmisenä, että se, miten se käyttäytyy. Mutta toisaalta, että mitäs me puhuttiin näistä aiheista, että mun mielestä toinen tärkeä asia, mikä on sivuseikana, nämä ihmiset, turvapaikanhakijat tai maahanmuuttajat tai pakolaiset, tulevat suurin osa Lähi-idästä tai sota-alueelta, sellaista kulttuurista, josta siellä, että psykiatrian hoito on häpeällistä, eli siellä katsotaan ihmisiä, että jos ihmiset menisi siihen hakeutuisi hoitoon, eli katsotaan hulluksi. Ja että ikään kuin se Suomessa ensivaiheessa mun mielestä tarvitaan aika paljon valaistusta siihen, että annetaan se tietoa näille ihmisille, että okei se, että psykiatrian tai psykovaikeudet, masennukset, kaikki ovat ihan normaalia sairauksia, kuten flunsaa tai munuaiskipua, että miten se hakeututaan hoitoon. Eli mun mielestä näitä asioita pitää ottaa huomioon ja toisaalta oikeasti se, että tässä kun puhuttiin aika paljon yhteisössäkin, että se, mä itse olen yli kymmenen vuotta on ollut tulkkina tuhansia, mä uskallan väittää, että lähes 1000 tuntia mä oon tulkannut psykiatriassa ja tällä hetkellä mä oon pari vuotta tai 1,5 vuotta on ollut Keurun vastaanottokeskuksessa johtajana. Eli tiedän, että mitä asioita näillä turvapaikanhakijoilla koskee ja mitä asioita pitää käsitellä. Mutta se, että yleensä silloin, kun se ihminen ajaa oma etunsa, eli turvautuu yhteisöön ja silloin, kun se, että taas tulee ristiriita jostain asioista, eli pois sulkeutuu yhteisöstä, sitten ajaa se yksilönä. Eli asioita pitää ottaa huomioon. Vielä herää keskustelua, vaikka kello on jo puoli, eli ei jatketa kovasti, mutta 5 minuuttia vielä. Ole hyvä. Mä sanon 1 minuutin verran maahanmuuttoviraston näkökulmasta, että vastaanottopalveluthan järjestetään vastaanottolain mukaisesti, ja meillähän on, niin kuin sanoin, niin viime vuonna tammikuussa yli 300 sairaan- ja terveydenhoitajan vastaanottopalveluissa ja 200 sosiaalityöntekijää. Ja nämä alkuterveystarkastukset ja terveys- ja sosiaaliinfot ja haavoittuvuuden määrittelyt, kaikki tapahtuu siellä vastaanottovaiheessa. Ja myös se potilastietojärjestelmä, missä on ihmisten potilastiedot, että mielellään pitäisin tästä luennon. Mainitsen vielä, että meillähän on THL:n kanssa alkamassa Terttu-hanke, joka paneutuu muun muassa tähän asiaan. Eli kiitos. Parannusta tulossa. Sieltä tulossa. Siellä oli pep-talkki palvelujärjestelmän kehittämisestä. Kiitos siitä. Leila, ihan nopeasti. Kohta lopetetaan. Eli se, mikä ehkä on varmaan henkilökunnan kannalta kaikkein tärkeintä, niin on se, että ei turhaudu siihen, että meillä ei välttämättä nämä meidän asiakkaiden
toiveet ja se ymmärrys sitä meidän hoidosta kohtaa. Et meillä oli sellainen tilanne, että oli tuota kiintiöpakolainen mies, jolla oli tosi traumaattinen tausta. Ja sitten meillä oli ensimmäinen hoitokokous ja siinä oli sillä lailla, että oli psykologi, psykiatri ja psykiatrinen sairaanhoitaja ja tulkki ja sitten minä olin tämän miehen kanssa siinä. Ja hänelle sanottiin, että hänellä olisi mahdollisuus alkaa tämmöinen keskusteluterapia, että mikä niin kuin olisi semmoinen näistä henkilökunnasta, joka niin kuin tuntuisi, että natsaisi aika hyvin yhteen. Niin se kaveri pyöritteli vähän aikaa ja sanoi, että tähän voitte tulla vaikka kaikki, jos se teitä helpottaa keskustella. Eli hän pyöräytti se ihan juuri päinvastoin. Että mä ymmärrän sen, että henkilökunta joskus takoo mäntyyn päätänsä kyllä. Hyvä, kiitokset. Mä olisin halunnut kysyä vielä, että minkälaisen muutoksen te näette tai toivoisitte näkevänne, kun seuraava suuri pakolais- tai turvapaikanhakija-aalto tulee Suomeen. Mutta mä luulen, että jätetään se kotimatkan pohdinnaksi kaikille. Kiitoksia.